kaikki. Mä oon täällä nyt ekaa kertaa uudessa tallissa aamutallissa ja ajattelin, että otan teidät mukaan. Mutta tervetuloa mukaan tähän mun aamutalliin, toivosti tykkäätte. Ja jos ihmettelitte tuota mun asuvalintaa, niin täällä siis sataa tälleen semirunsaasti. Joten tämmönen pitkä sadetakki on kyllä ihan must. Sitten vuorossa Impan iltaruuan laitto. Eli ihan vaan puoli desiä pellavaa. Sieltä reilu desi neroja. Ja sitten täältä vähän suolaa. Sitten kun tähän on lisätty vesi, niin mä laitan vielä noin 5 painallusta tätä hamppuöljyä tänne. Se on noin 0,5 desiä tätä öljyä. Nyt mä ajattelin puhdistaa Jimpan satulan. Mulla on tässä vielä vähän ylimääräistä aikaa ennen päiväheiniä. Ensimmäinen satula putsattu.
Seuraavaksi olisi vuorossa tämä lännen satula. Nyt on länkkäkin putsattu. No niin, kello on nyt 12, eli on aika viedä tonne ulos päiväheinät. Mutta koska tuolla ulkona nyt sataa vielä aika paljon, niin mä en viitsi ottaa teitä sinne mukaan, ettei tää kamera kastu liikaa. Niin mä päätän tän tallivideon nyt tähän. Eli kiitos kun olitte mukana tässä mun aamutallissa. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja muistakaa tilata kanava. Moikka ja nähdään sitten seuraavassa videossa.